CD 4771, jannat rekkarit, siniset rekkarit. Onko ne sitten meidän diplomaattia CD Suomi, mutta siinä ei ole mitään niinku Suomen tunnuksia muuten. Että onko tää Suomen näitä poliitikkoja, jotain näitä diplomaattia tosissaan. Hyvin se reagoi muuten. Tässä olikin viimeinen hetki siirtyä tälle kaistalle äsken. Hyvin se. Tää on vissiin paikallisia. Mitähän täällä mitään paikallisia diplomaattia on? En tiedä.